Otetaanko nyt ihan vittu hansot? Mä en osu hansoon. Vittu mä saikä. Mieti toi yks ylimääräinen. Voi vittu. Se kun kolmella saa maski. Ei se haittaa. Miltä mä... Yksi kuoli. Yksi, kaksi. Sekin kuoli! Hienoa. I'm so proud of you, my son. Sekin kuoli! Apua Moira! Siinä meillä pro Anjo. Kaikki muut heittävä skattereen ja yksi pääsi seinään. Anteeksi! Ai! Ja halusin Kenjille sinua! This is not the old type, I want to do. Mut eikö se olisi traagista, jos rakastavaiset tappais toisista? Joo. Hei! Mä kriin tappua minut! Niin, nyt sun pitää vaan tappaa sut! Eiku siis sun pitää tappaa sut, se ei kriinkäs meitä. Kuole uudelleen, yes me. Anso. Ei hyvä, kun molemmat on silleen, nyt! Itto säätö! Teleporter online. We move swiftly. Oi. I know my shit. From light into being. I know my shit very well. Yes. Yes. I'm really proud of your... Mitä sä yritit sanoa? En mä tiedä, mun aivan katkos. Joo, mä huomaan, koska sä kuolit. Silloin varmaankin aivot katkee. Siis The Bastion ei edes osunut muhun. Mä menin sen luotisoteen läpi ja se ei osunut muhun. What? Mitä vittua nyt? Mä tiiä. Ole Bastion, älä osu mihinkään. Joo. Se ei vittu mulle. Bastion. Joo. Ai. Oi, jee, buli. Tänne! Sulla sitä on. Joo. Brother! Ei! Älä tiedä mua! Reko! Mä oon niin en mä edes istu enää siin. Mä tykkään kun mä pääsen tälleen. Oho, en pääsykään. Tups. Mä sain levelin. Yeah. Nyt olen 200. Wow. Ja siis saiks sä niinku, mut mun näyttää, että sä oot 100 ja 1 tähteä. Niin, just se, kun se pitäis olla 100, niinku 201, niin sit sä sais ne 2 tähteä. Niin. Vielä sen verran pitää pelaa vai? Joo. Okei. Okay. Mut jotain siis semmoista, millä sais nopeasti voittoi. No. No millä mukaan? No Team Deathmatchi. No joo, en sitä kokea. Tää se kompo, mikä meillä oli viimeksi siis? Se toimi hyvin kaikkein. Moira. Niin Moira ja sitten oli... Reaper ja... Eikö mä muista enää. Diva. Mä olin ainakin Diva. No... Niin mikä? Ja sitten oli vielä, oliko se Reaper? Oliko Katri Reaper? Oli Katri Reaper, mut kun mä mietin, että oliko se... Joo. Onko se Moira? Noin. Yes. Sä... Ei. Parapara. Yes. Ei vittu. Oli kyllä niinku semmonen matsi, että... Yleensä mä oon ollut sillä häviävällä puolella, jos käy tälle.
Ei ole pushin saa. Ei! Sinä tyhmä ja tyhmä juttu. Kuole. Voi. Paska. Mene vittu. Help. Ei! Missä Nina on? Nina tippu. Nina! Tule hiili. Ah, thank you. Oi ei, pussis! Ei! No. Mä näen sen kuoleman katseen main silmissä, se että nyt sä kuolet. Mei! Ei ole suolainen! Mei! Mä tiedän, että mä oon helppo kauden, mut silti. Hei, mä haluun syödä ton pallon. Okei. Ai. Palla. Ja palla. Palla. Kiitos, ei ole vittu pushins! Jonker, voitko kuolla? Mitäs ne kaikki muutis siihen? Ei. Nina, auta! Takana! Jaa oikeesti! Moira! Terros! Menkää nyt siitä. Ei vittu. Se me ei hengää. Kiitos. No. Vittu. Yks vielä! Come on, it's the tank rat. Vittu. Siis Se oli niin lähellä. Niin. Mitä niitä oli kolme? Onks tää nyt... Ai onks tää mikä? Quick. Arvaa. Tää on quick. Joo, koska nää hahmot menee. Ei oo quicki. Eikö? Ei. Kumpas? Koska ei mä voi... No limittiä. Eiks tää oo? Ei, tää on no limit. Miten mä pysty ottaa no limit? Ei näitä voi ottaa. Mitä on? Ottakaa niin. Aha. Onks tää nyt... Häh? Milloin tää vaihtuu? Mitä? Yes! Me just puhuttiin! Kuka mä pelaan tätä vaan kerran? Vittu, missä nyt tää vaihtuu? Mä olin niin kellon! Kolme aikaa yöllä. Vittu! No nyt mennään kyllä pistää paikat vähän mäsätäks. Lapset, hoitakaa hommaa. Mä hyppään aina, kun mä yritän mennä sitä ovia alkoi. Äiti tulee kohta. Hyvät lapset, joo. Nakkilapsi! Mikä? Ai meillä! Nakkilapsi! What? Joo. Kiva! Vittu! Pitääks laittaa tänne, hei nakkilapsi! Lapsi! Ei kun sano hei! Au. What the fuck? Mikä vittu mä ampua? Se oli mäkkä. Vittu! Mä yritin kirjoittaa! Nice. No niin, lootboxi tuli tästä näistä ilmaisbokseista. Viimeinen. Mut jatkamme varmaan tämän pelausta. Joo. Joo. Miettikää joku hahmo, joka oli suomalainen, sit sen ulti olisi vaan PERKELE! Oh my god. Tulee suomalaisella sisällä. Tulee semmonen, tiedätkö sä, helat menee täyteen ja sitten kaikki se perkele! Minähän menee tonne! Yes. Kuulen vain Genshin huudon. Kaukain. Mä olin mulla kuusi, okei hyvä. Genshin huudon. Genshin tuli ja kaikki... Kasteessa oli oh no. Just silleen jaa. Onks se?
Missä? Ei vittu ole. Ai mä tapoin sen ja se tappoi mut. Kiitos. Noin korkealle sä saat sen. Mä saan sen. Oh. Näin korkealle. Vittu. Vittu. Hei! Ei toi on reilu! Mulla ei oo noit raketteja. Okei. It works. Mä lensin katolle pitkin. Pääseeköhän Moira? Et pääse jos mulla on toi shift. Ootta, hei, mulla tulee ulti. Ihan just niin, oottakaa siellä. Noni. Nyt, jos olisi se leveli. On, itse asiassa, koska nyt tossa näkyy yksi. Vittu. Jee! Jee! Mulla on taas ihan vähän purpulle. Ai niin. Ups. Internet portrait! Jee! Mä sain 2 pistiä!